No niin, tukahan sieltä. Älä kaske ole mihinkään. Joo, istukaa rauhassa siihen. Istukaa. Noin. Odottakaa siinä, minulla on tässä kuulusteltavana nämä kaksi heboa, niin odottakaa siinä ihan rauhassa, niin minä kuulustelen nämä ja kuulustelen sitten myöhemmin teidät. Kärpäsen tappaja! Niin, joo. Eli siis, kadulla kaksi henkilöä väitti, että te olisitte hyökännyt viattoman kärpäsen kimppuun ja liiskannut tämän tällä kammottavalla murha-aseella. Onko tämä totta? Kyllä. Hienoa! Nykyään rikolliset ovat niin rehellisiä. Voittekin mennä tuonne istumaan. Tästä ratsahtaa kuule elinkautinen. Seuraava keroileva poika. Keroileva poika. Vanhainkodista tulee syyte, että te puhutte rumia vanhojen ihmisten kuulen. Onko tämä totta? Kyllä, valitettavasti. Minäkään en kiroile paikka ikinä. Kuulemaan sellaista kielenkäyttöä. Olen todella pahoillani. Rehellisyys. Se maailman ihanin asia. Arvostan sinunkin rehellisyyttäsi erittäin paljon. Palkkioksi rehellisyydestäsi heitämme sut putkaan vankilan sijaan. Menepäs odottamaan tuonne. Jos pojan vanhemmat haluavat nähdä poikansa vielä, niin se olisi 30 tonnia suoraan minun taskuun. Ja ystävämme jostain kaukaisesta galaksista, tulkaapas tänne. Elikkä siis te törmäsitte maahan ja teidän avaruusaluksenne hajosi, eikä teillä ole mitään turvapaikkaa, koska ette pääse takaisin. Kyllä keksimme teille jonkun turvapaikan siihen asti, kunnes ehkä saamme avaruusaluksenne korjattua ja te pääsette takaisin kotiin. Ette te kyllä näytä ymmärtävän puoliakaan siitä, mitä puhun, mutta joo, minkäs vaan tuonne takaisin istumaan, niin mietimme, mitä teille tehdään. Go back to, tuolille istumaan. Minä niin, heitän teidät sirkukseen. Ja kun se tapahtuu, rahan tuloa ei voi estää. Minusta tulee rikas. Minun kärpäslätkäni. No niin, odottakaa siinä kiltisti, niin minä käyn keittämässä itselleni kahvit. Taas. Tulkaa lähemmäs. Tuo yrittää hankkia teidän vanhemmille lunnaita, eli rahaa. Ja meidät vie sirkukseen ja se saa sillä monta tonnia. Meidän pitää tehdä suunnitelma. Bla. Hello, komistus. Me tiedetään, mitä sä aiot. Sä oot oikeesti rikollinen, eikä me. Sehän on juuri toisinpäin.